ja Filo oltiin järkyttävän kuumalla ilmalla äsken tuolla torpalla. Ja tossa, tässä seuraavassa videossa mä näytän, minkälaiset kanasysteemit mulla on. Jos et ole vielä törmännyt minuun tai mun systeemeihin, niin mä oon Karo ja tervetuloa mun mukaan maalle. Kuuma. Ei ole sitä mieltä, että niillekin pitäisi antaa jotain, mutta teillä on teidän paali siellä. Lehmät saa olla nyt tossa kohti hetken aikaa paalin kanssa sen aikaa, että meidän laitumet vähän kasvaa ja saa lepoa. Mä toin tänään kanoille ja kukoille perunoita. Perunoita ja kohta laitetaan vähän viljaa niille. Siellä on pikkukanaset syömässä. Ja kaksi kukkoa mun mielestä. Toi valkoinen on kanssa. Ei kun toikin on kukko. Kolme kukkoa on siellä. Yksi kukko on tuolla. Sitä ei ole saatu kiinni. Eli 2, 3, 4, 5, 6. 6 kukkoa. Mä en tiedä, pitäisikö yksi kukko säästää meille varakukoksi, mutta se on hankala, kun mä olisin halunnut säästää tämän, mutta tää on niin aggressiivinen, että sitä ei voi laittaa ton meidän Aavelin kanssa. Hiki tulee. Onko siellä kiima menossa vai mikä siellä on? Meillä on täällä lihotuskuuri menossa. Näitä häkkejä siirretään joka päivä. Mä tuun kohta avaamaan teille uuden laitumen. Niin. Hoidan nyt nämä kanat ensin. Tänään tuli 2 munaa. Sitten kiskotaan. Missä on kissa? Mä luulin, että tää on valkokärpäsieni, kun se oli tollain päin nurtsilla, mutta olikin ankanmunan kuori. Ne saa ruohoa ja ne saa siemeniä ja perunoita ja
Sitten vesi. Vesi laitetaan sinne, tämä vesi. Ämpäri, tynnyri, mikä tää kanisteri. Mä otan vielä vähän lisää viljaa kohta. On aika hyvä toi ruokavalio tässä. Tuossa ruoka- tai viljasatsissa oli kauraa ja hernettä. Kanankalkkia pitäisi ostaa. Se on nyt ollut loppuhetken aikaa, mutta ei se kalkinpuutos heti iske. Sen huomaa sitten siitä, kun noi munankuoret alkaa olla heikompia. Tässä mä sitten siirrän tätä joka päivä pikkusen tästä tonne. Ja sitten jos ei ole ulkoilusäät vielä ohi kanoilla, niin sitten se käännetään tuolla ympäri ja mennään tuota toista puolta alaspäin. Sillä tää ruohikko saadaan tämmöiseksi, kun tää on nytte. Kanat on lannottanut sen. Ja lehmät myös tietysti, mutta lehmät ei pääse nyt tähän. Mä tein niille semmosen väliaidan tohon noin, ettei ne tuu hajottaa näitä kanasysteemejä täällä. Joo. Onko teillä jano? Mä tuun antaa teille vettä. No missä se kissa maukuu? Kissan ääni kuuluu jostain. Missä sä oot? Siellä! Tuolla! Niin. Pilliä ei ole pitkään aikaan näkynyt. Mihinkään se on joutunut? Se on lähtenyt naapuriin vai onko joku kettu syönyt sen? Ei pulla. Pulla liini. Ehkä sulle sitten. Eikö sulle sitten enemmän ruokaa kuin pilli ei ole täällä? Kyllä se on, kun se on kolli, niin se on lähtenyt johonkin. Johonkin seikkailemaan. Pullastakin on tullut ihan hellyyden kipeä kesykissa. Eli vähän semmoinen varauksellinen ihmisiä kohtaan. Niin. Mä tuun antaa sulle ruokaa, pulla. Filo, se on ankkojen perunamuusi. Kiitos sulle, kun olit mukana. Seuraava video kertoo sitten possuista ja lehmistä. Pääosin. Jes, moi moi!